Nyt on muuten Pentti sitten ensimmäinen kerta Hakupaloissa, kun on isä ja poika samalla asialla. No. No kerros nyt, mistä on kyse? No emäntä puuttuu huushollista ja... Ja pojalta tyttöystävä. Näin on, kyllä. No, mä nyt opiskelen tällä hetkellä täällä Mikkelin ammattikoulussa parturi-kampaajaksi, joka on 3-vuotinen linja. Mä oon nyt ensimmäistä vuotta opiskelen. Tätä ennen mä olin laivalla töissä sekä sitten tuolla Espanjassa. Aamulla ensin ruokin kissat ja sitten lähden itse tuonne keitän kahvit ja lähden sitten taas sen jälkeen tuonne ulos omiaskarisiin puuntekoon ja muut. On takka, millä lämmittää pirttiä, puulla lämpiävä sauna. Mä oon 24-vuotias, rehellinen, luotettava, rauhallinen, leipomataitoinen, siivoan, tiskaan, kaikkea mitä mahdollista. No miten tupakoitko? Kyllä joskus silloin tällöin savuttaa ja hermostuksessa. No milloin sä hermostut? Omiaskarisikin väliin. Huushollihommiin. Niin. No entäs maistuuko saunakalja? Ei. Ei ole ollut koskaan saunakalja. Jaa. Joo. Ennemmin sitten joku muutama 3 paukkuu voi mennä laivaristeilyllä illassa, mutta ei enemmän. Mä kyllä käytän alkoholia, mutta kohtuudella sekä tupakoin, mutta sitäkään nyt en niin harvoin. Koulussa en ensinkään itse asiassa, se on sitten koulun jälkeen. Muutama tupakka menee, mutta en koulussa. Miten sä oot, Pentti, ajatellut tästä emännästä tai puuron keittäjästä, että mikä se olisi toivomus? Minkälainen se tulisi olla? No, tavallinen suomalainen nainen. Minkälainen on tavallinen suomalainen nainen? No, siinä nyt ei ole mitään. Niin. Kumman. Ei mikään missityttökään huoli olla. Niin. Onko sä ikää ajatellut? No sellainen 5-6-5. Mä toivon tältä tytöltä, että värillä sillä ei ole väliä, onko se tumma tai vaalea. No pituudelta se saisi olla metri 60-65 ja iältään 18-30-vuotias. Nyt sulla on, Jan, elämässä tilaisuus mainostaa kaikki parhaat puolet isä ja poika Kuosmasesta. Mun isä, jos mä mainostan mun isän, koska se nyt on vanhempi kuin minä, niin mun isä on rehellinen, reipas, työtä tekevä, luotettava, huumorintajuinen, ymmärtäväinen, sit se on myös lapsrakas. No sit jos mä itsestäni kerron, että mä oon rehellinen, luotettava, osaan leipoa, tiskaa, laittaa ruokaa, olen rauhallinen ja mitäs muuta, lapsirakas tietenkin ja ymmärtäväinen. Siinä oli